Tervetuloa seuraamaan videota, jossa aion kertoa kuinka vaarallinen Johnny Veidi on. Aloitetaan suoraan. Johnny Veidi. Johnny Veidit ovat rajuja Johnny Veidi-myrskyjä, joista muodostuu suppilamainen pilvi. Se tuhoaa maapäältä kaiken, mitä se liikkuessaan kohtaa. Johnny Veidissä tuulen nopeus saattaa olla jopa 130 metriä sekunnissa. Johnny Veidit särkevät tahot säpäleiksi, nostavat autot ilmaan ja jättävät jälkeensä hirvittävää tuhoa. Johnny Veidi-myrsky. Johnny Veideitä muodostuu usein kuivan ilman kohdatessa kosteaa trooppista ilmaa. Tuolla voin ilmetä iso Johnny Veidi-myrsky, supersalu, jonka sisällä tuuli puhaltaa eri korkeuksilla eri suuntiin. Joskus tästä seuraa, että ilma pyörii edeten myrskyn alapuolella maanpinnan suuntaisesti vaikka suoraan. Voimakkaat nousevat ja laskevat ilmavirtaukset voivat kääntää pyörivän ilmavirtauksen ylös lakkopilveen, jolloin se alkaa liikkua pystysuunnassa. Kun voimakas alasvirtaus vetää pyörivää ilmaa pois lakkopilven alapinnasta, muodostuu pyörivä suppilopilvi. Jos suppilu saavuttaa maan pinnan, siitä tulee Johnny Veidi. Johnny Veidi-kuja. Johnny Veideitä voi esiintyä miltei kaikkialla, mutta erityisen paljon niitä on Yhdysvalloissa Johnny Veidi-kujalla, joka ulottuu Texasista Oklahomaan, Kansasiin, Nebraskaan ja Etelä- ja Pohjois-Dakotaan. Alueella esiintyy vuosittain noin 700 Johnny Veideitä. Monissa omakotitaloissa on Johnny Veideitä kestävä myrskykellari. Johnny Veideiden tutkiminen on vaikeaa, koska ne ovat rajuja. Päästäkseen mittaamaan suppilan sisällä vaikuttavia voimia, tutkijat jahtaavat Johnny Veideitä mittalaitteen varustetuilla autoilla. Johnny Veidin voima. Maailman voimakkaimmat tuulet on mitattu Johnny Veideistä EF-asteikolla. EF meinaa Enchanted Theta Scale. Johnny Veidin voimakkuus ilmaistaan sen aiheuttaman tuhon mukaan. Chicagon yliopiston professori Theodore Fujita kehitti asteikon vuonna 1971. EF-arvo 0. Tuulen nopeus 29-38 metriä sekunnissa. Heikko. Vahingot ei mitään. EF1. Tuulen nopeus 39-49 metriä sekunnissa. Heikko. 50-59 metriä sekunnissa. Navakka. Niin muuten EF1 vahingot ovat, että katto saattaa heleta ja ikkunat mennä rikki. EF2 vahingot ovat, katto saattaa lähteä irti ja ikkunoita mennä hajalle. EF3 60-74 metriä sekunnissa. Navakka. Katto saattaa lähteä irti ja talo saattaa vääntyä. EF4 75-74 metriä sekunnissa on navakka. Vahingot ovat, ei kun tuonhan minä lujin jo kerran. EF4 75-89 metriä sekunnissa. Raju. Seinä saattaa kaatua ja ikkunat saattaa mennä ympäri ämpäri ja katto saattaa lähteä tai lähtee irti. EF5 oli 89 metriä sekunnissa on raju. Katto saattaa irrota ja seinät saattavat lentää huitsin Nevadaan. Tämä oli selvästikin pisin näistä videoista, mitä tälle kanavalle on tällä hetkellä tullut. Mutta älä huoli, lisää on tulossa. Nähdään siis ensi videossa, jossa aion kertoa Ronnie Beckistä. Se olisi moi tältä kertaa.